Seuraavaksi annetaan vuoro Hansille. Katsotaan, mitä Herra on hänen mielensä laskenut. Ole hyvä. Minä tuossa mietin, että mistähän mun pitäisi puhua. Kyllä minulla oli sana mielessä, mitä minä puhuisin, mutta tässä tämä todistus tuosta sotilaan lupauksesta varmisti sen, mistä minun pitää puhua tänään. Mä luen täältä Saarnaajan kirjan 5. luvusta, jakeesta 3, jakeeseen 5. Kun teet lupauksen Jumalalle, täytä se viivyttelemättä, sillä hän ei mielisty tyhmiin. Täytä siis, mitä lupaat. On parempi, että et lupaa, kuin lupaat, etkä täytä. Älä anna suusi saattaa ruumistasi syynalaiseksi, äläkä sano Jumalan sanansaattajia edessä. Se oli erehdys. Miksi Jumalan pitäisi vihastua sinun puheestasi ja turmella kättesi työt? Tässä on melkoinen, tällähän ilmavoimat menee koko ajan. No, joka tapauksessa aion tuoda omasta elämästäni jotakin tähän asiaan liittyvää. Kun mä tulin uskoon, sitä nyt jo jonkun aikaa, muutama viikko taaksepäin, tarkoittaa sitä, että se oli 3. päivä helmikuuta 1980, ja oli kova pakkasilta. Silloin minä olin yhden ulosottomiehen kanssa hiihtänyt pitkiä aikoja, ja hän oli helluntaalainen. Ja hän sanoi, että mennään käymään tuolla Sionilla. Mä sanoin, että joo, minä lähden. Mä olin unohtanut koko asian, ja oli ihan kaikessa rauhassa, katselin telkkaria, kun ovikello soi. Mä että joo, mä tulin nyt hakemaan sinua ja olin unohtanut koko asia. Mä sanoin, että hyvänä aika, kuka sitä nyt tuonne lähtee tuommoiseen. Miinus 26 oli pakkasta ja tuulista ja ajattelin, että sinnehän jäätyy jo muutenkin. Mä että sinähän se on melkoinen ulosottomies, kun mä ulos lähden viemään tuommoiseen ilmaan. Mutta niinhän joka tapauksessa vei mut sinne ja uskokaa tai älkää. Mä tulin uskoon sillä reissulla, ja enkä yhtään ollut kylmä, kun mä tulin takaisinpäin, vaikka se auto oli seissyt siellä pakkasessa. Ja sen jälkeen mä ajattelin, että mitä minä nyt voisin tehdä. Mä sanoin, että mulla ei ole, Herra, sulle paljon mitään annettavaa, mutta kuin oma itseni. Minä uhraan mun elämäni sinulle. Herra, missä mä olen? Jos mä siihen kelpaan, niin minä uhraan koko elämäni sinulle. Herra on tarkka näissä asioissa. Hän kysyi multa varovasti 2 vuoden päästä, että vieläkö se lupaus on voimassa. Joo, kyllä on. Sinä saat käyttää minua niin kuin sinä tahdot ja viedä minne sinä tahdot. Hyvä. Sinä lähdet Keniaan. Seuraavalla, mä asuin nimittäin Joensuussa silloin, kun minä uskoon tulin. Ja sitten seuraavana maanantaina mä lensin Helsinkiin. Mä olin Finnairilla töissä, mulla oli työetu. Mä asuin siellä ja odotin siirtoa Anttolan kentälle. Ja sitten mä menin takaisinpäin, niin kuka istui mun vieressä kuin Veikko Manninen. Ja hän oli lähetyssihteeri silloin, ja mä sitten sanoin, että mun pitäisi lähteä Keniaan, että mistä mä saisin viisumi. Sä tule huomenna aamulla sitten sen luokseen, niin mä sanoin, että joo, mulla on iltavuoro, mä tulen. Mä niin hän järjestää sulle viisumi. Mä vein passin sinne, ja se tuli sitten postissa muutaman päivän päästä. Eikä rahasta kukaan puhunut mitään. Kaikki meni hyvin, ja minä lähdin sitten Paavo Juvosen kanssa, Kokkolan helluntaseurakunnan pastorin kanssa mentiin sinne, ja jo heti Jumala toisena päivänä, kun me sinne tultiin,
Hän kysyi, että oletko vielä valmis palvelemaan? Se tuli sydämelle ja mä sanoin, että Herra, minä olen valmis. Mutta sitten kun mä päästiin Nairobiin keskustaan, se oli melkoinen hälinä. Tuntui, että kaikki hiljeni ja sitten tuli kun kaiuttimista. Sinun tulee rukoilla erään lähetyssaarnaajan puolesta, niin hän paranee. Minä tiesin kyllä, kuka hän oli. Ja mä hätäynnyin, mä katselin ympärillä, mitä mun pitäisi tehdä. Ja vieressä oli Aulis Lappalainen, joka Kenian lähetti. Hän sanoi, että mä kerroin, mistä oli kysymys. Hän sanoi, että älä hätänny, rukoile sit, kun sä näet. Ja niin kävi, että seuraavana päivänä mä ajoimme Kapenguriaa, joka on 450 kilometriä Nairobista sinne Ugandan rajalle päin, Elkovuoresta vähän pohjoiseen. Ja mä kerroin siellä sitten tälle henkilölle, mutta majoitettiin tämän henkilön talo. Ja sinne vierashuoneeseen mä sitten majoituin ja mä kerroin, mikä oli tilanne, mitä oli tapahtunut. Ja sanoin, että rukoillaan. Ja seuraavana päivänä hän meni lääkäriin ja me lähdemme autiomaalle. Me oltiin 3 viikkoa autiomaassa ja kierrettiin siellä eri puolilla klinikoita pitäen. Mä ajoin ambulanssia ja siellä pidettiin vähän monta tilaisuutta akasiapuun alla pimeässäkin monta kertaa. Otettiin vain jatkoroikka akusta ja heitettiin sen oksan yli. Siinä näki just ja just lukee Raamattua. Ja se oli aika metkaa, kun puhutaan suomeksi ja sitten se menee englanniksi ja sitten se menee kisvahiliksi. Että se on aikamoista, mutta siinä tulee vähän pitkiä saarnoja, mutta siinä ehtii aina miettiä, mitä sanoo. Niin kävi, että tuo ihminen parani, kun mä tulin takaisin. Hänellä oli krooninen munuaistulehdus. Hänellä olisi pitänyt saada dialyysihoitoa. Mutta kuinka olla, hän ei tarvinnut sitä. Lääkäri oli sanonut, että otetaanpas kokeet ja katsotaan, mitä on tapahtunut. Ja kokeet olivat täysin puhtaat. Ei, nyt on tapahtunut jotain kauheita. Ne on varmaan vaihtunut jonkun kanssa. Otetaanpas uudestaan. Ja niin otettiin. Ja taas tapahtui, että ne oli puhtaat. Silloin lääkäri veti hepikriisistä ylitse se, että mitä hänellä oli. Munuaistulehdus, niin siellä vaan sanoi, että ei hän ole koskaan mitään munuaistulehdus ollutkaan. Joo, se oli se, että ei lääkäri voinut ottaa omalle tunnolle tämmöistä ihmettä. No, se tuli taas aika. Me lähdettiin kotia sieltä ja Jumala taas kysyi, että vieläkö se lupaus on voimassa, että hän saa käyttää mua? Sanoit, kyllä on. Saat lähettää mihin sinä tahdot. Boliviaan. Mä olet, jaha, joo, siellä on tuttujakin. Siellä on muutama ystävä on lähetystyössä. No mä menin sinne ja siellä tapahtui jotain ihan ihmeellisiä asioita. Mä en tiennyt ensinnäkään, missä on kun mä tulin Lapaasiin, missä on ensimmäinen paikka, missä mä olisin yötä. No, hotelli löytyi helposti. Mutta aamulla mä heräsin semmoiseen oloon, että koska Lapaas on 4,2 kilometriä merenpinnan yläpuolella. Se on pikkusen korkealla ja mä sain vuoristotaudin totta kai. Ja sitten mä ajattelin, no niin, minä ajan partani sinne ja menin ulos ja suihkuunkin otin ja menin sitten ja mä etsin, missähän olisi apteekki. Eihän mä jaksanut kävellä kuin muutama 10 metriä, siinä oli rappus, että mä istahdin siihen. Mä rupesin huokailemaan, että Herra, missähän se apteekki olisi, mistä mä voisin löytää apua. Katso ylös. Mä katsoin siihen oven yläpuolelle, on siinä lukia, farmasi. Mä ajattelin, että nythän se sattuu. Herra tiesi jo etukäteen, mitä mä tarvitsen. Ja mä pyysin niitä sellaisia
niin sanottuja astmapillereitä, että avaa keuhkorakkulaa. Ja silloin lähti taas menee elämä parempaan suuntaan, sydän rauhoittui ja se meni hyvin. Ja tätä tapahtumaa tapahtui, että minut lähetettiin sinne. Tuli 3 eri vuotena samanlainen käsky. Mä kerron tästä ensimmäisestä. Me mentiin semmoisen, mä sain sieltä semmoisen evankelista perheen, joka kutsui minut heille asumaan lopulta. Me kierrettiin eri sairaaloita ja siellä oli näitä, oli mies, joka oli puukolla löyty vatsaa ja hänellä oli tehty leikkaus. Ja oli vatsakalvon tulehdus. Ja hänelle syötettiin oikein sellaista ruokaa, mikä ei olisi koskaan pitänyt antaa tällaiselle potilaalle. Pieniä sormenpään kokoisia sinisiä perunoita, jotka oli itäneet. Ja ne oli paistettu rasvassa, sianrasvassa. Ja sitten niitä, se oli suurta herkkua niille, mutta yleensähän tämmöinen ihminen kuolee siihen. No kuinka olla? Mä vähän ajan kuluttua kuljin eteenpäin, niin mennä, että tuo mies nousee sängystä ylös. No hän lähti ulos siitä ja mä tulin seuraavana päivänä siihen sairaalaan, ei sitä enää siellä näkynytkään. Sitten oli sellainen mies, joka oli pudonnut katolta ja halvaantunut ja hän makasi siinä vuoteessa ja me mentiin rukoilemaan hänen puolestaan. Hän pomppasi sängystä ylös, mutta hän ei uskaltanut lähteä siitä pitempään. Hän meni takaisin vuoteeseen ja hän jäi siihen. Ei me enää voitu mitään tehdä. Me mentiin eteenpäin. Siellä oli mies, jolla oli puu kaatunut jalan päälle. Ja tämä mies oli niin suurissa tuskissa, että hän ei pystynyt edes puhumaan. Hän vaan näytti, että rukoilkaa. Ja me rukoiltiin. Ja hän kertoi, että hän tunsi, että joku näkymätön käsi laittoi hänen kaikki jalassa olevat luut kohdalleen. Ja tuo mies todella todettiin lääkärin toimesta terveeksi. Jumala tekee ihmeitä ilman määrää. Sitten siellä oli pelastusarmeijan yksi sotilas. Hänellä oli joku myrkkyliskokärme tai joku purru jalkaa ja se oli kuoliossa. Kuinka olla, tuo mies hetken päästä, kun oltiin rukoiltu, niin hän hyppäsi ylös ja ei me häntä sen jälkeen nähtykään. Hän lähti pois sairaalasta. Ja tämmöisiä ihmeitä siellä alkoi tapahtumaan. Mä menin sitten 2 viikkoa sen jälkeen toiseen kirkkoon ja siellä rukoiltiin. Siellä oli Aymara Intioin pääasiassa. Siellä oli valtavasti niitä semmoisia niin sanottuja henkivaltoja. Mä koin oikein sen siellä, mutta sitten kun me rukoiltiin, se oli rukoilu näiden puolesta, niin mä koin, että nyt on jotain erikoista. Näinköhän tämä tuossa ketään parani. Mulla oli semmoinen tunne, että nyt ei ole tapahtunut yhtään mitään. Mä olin kuin tyhjä kuin paljon peltiämpäriä, ei yhtään mitään. Mentiin sinne, missä me oltiin sisällä, mä asuin, niin avattiin portti. Se piha oli täynnä tämän kokoisia isoja mustia satoja tällaisia sammakoita. Silloin mä tajusin, että ne on riivaajahenkiä, koska ne on sammakon muotoisia. Mä kauppasin, mulla niskavillat tupas nousemaan ja samaten kaikilla muilla kuin mun kanssa. Mutta mentiin se käytävä, kaikki lakos sivuun. Ja mentiin sinne sisälle ja Jeesuksen nimeen. Me rukoiltiin ja nuhdeltiin joka ikistä sammakkoa siellä, mikä on, että ne lähtee pois sieltä pihalta. Ei sinne jäänyt yhtä ainutta sammakkoa. Mä tiesin, että ne oli ne riivaajahenget, kun sinne tuli. Mä ajattelin, että kaikkea se minunkin pitää elämässäni nähdä. Sitten oli sellainen tapaus siellä
Paliveessa vielä, että taettiin yhden miehen luoksi, joka oli täysin tällainen alkoholisti, huumeiden käyttäjä. Ja kun hän oli niitä käyttänyt, niin hän oli tämmöinen tappelupukari sitten, että mä sanoin, että sitten ei lähde mukaan muuta kuin ne, jotka on pyhällä hengellä täyttynyt. Ja niin mentiin. Sieltä lähti tämän miehen sisar, äiti ja minä. Ja me mentiin siihen, missä tuo, siihen huoneeseen, missä on, niin se oli. Ja sitten se oli semmoinen ihmeellinen, siinä oli korkea aita, josta kuului hirveä kohina. Se oli avoviemäri, kun sieltä Lapassista tulee ulos. Siellähän asuu yli 1 000 000 ihmistä, niin kyllä sieltä tavaraa riittää. Ja semmoinen sumupilvi koko ajan, että no voi hyvänä aika, mitä mä täällä teen. Tämähän on ihan hirveä paikka. Mutta tämä mies oli siellä, se oli kuin lammas. Me oltiin sidottu kaikki henkivallat siihen mennessä. Ja mä kysyin tältä mieheltä, että haluatko sä päästä irti tuosta kaikesta? Sä et haluan. Kaikki viimeiset maitorahat menee lapselta muuten. Ja mentiin toiseen rakennukseen, missä oli keittiö. Tuo mies istui siihen sängyn laidalle ja mä olin siinä myöskin ja hänen kanssaan ja kysyin sitten hänen sisarensa kautta, että haluatko sinä antaa elämässä kokonaan Jeesukselle? Haluan. Mä sanoin, että jos sä uskot, niin otat tuosta kädestä kiinni. Tapahtui jotain ihmettä. Se kaveri selvisi siihen paikkaan. Ja hän oli jo todella, sen näki ilmeistä, että nyt tuo mies on todella uskossa nyt. No se vaimo, siinä me siunattiin hänet ja hänen äitinsä näki, että siinä on iso valkea kyyhky meidän takana, levittänyt siipeseen ja siunasi meitä. Se oli valtava tunne, kun Jumala vapauttaa. No hänen vaimonsa tuli sitten siihen, ja heillä oli vähän huonot välit, kun oli tuommoiset välit ollut jo pitempään, niin tuo nainen sanoi, mitä tuolle miehelle on tapahtunut? Mähän, se on tullut uskoon. Voiko sä tosiaan, että tuo yksi mies voi muuttua tuolla tavalla? Mä ajattelin, Jumala tekee ihmeitä. Mä ajattelin, minäkin haluan sitä sitten. Ja kun me rukoiltiin hänen puolesta, ei mitään tapahtunut. Ei mitään. Mä ajattelin, että mikä nyt on? Silloin Herra sanoi mun sydämelle, että hänen tulee antaa anteeksi miehelleen. Ja kun hän sen teki, niin ei siinä tarvinnut mitään muuta. Hän pelastui siihen paikkaan. Ja sitten kun hän siinä itki, niin hän istui siihen vuotelle mun paikalle ja laitoin heidän käteensä yhteen ja mä lähdin pois. Ja myöskin hänen sisarensa ja äitinsä lähti mun mukana pois. Ja saatiin kuulla, että he elävät onnellisesti siellä. Jumala tekee ihmeitä. On paljon asioita, mitä ei oikein jaksa ymmärtää. Sitten seuraavaksi Herra kysyi minulta, että mitäs, vieläkö se on lupaus on voimassa, että sä haluat lähteä sinne, mihinkä minä sinua opetan. Haluan lähettää. Joo, se on voimassa. Seuraavana vuonna Vimamon kautta niin USA. 26 vuotta siellä. Joo, no minä tein siellä paljon, kävin rukoilemassa sairaiden puolesta, veteraanien puolesta, siunasin heitä viimeiselle matkalle. Ja se oli kyllä, se oli valtava. Ja sitten me sieltä tultiin sitten 1,5 vuotta sitten Suomeen ja edelleen jatketaan siellä veteraanityötä. On ollut puheenjohtajana vuodesta 2007 asti.
eikä pääse pois. Välillä on jo anonut sitä, että kun pääsis vaan, ei, mutta sun täytyy jatkaa. Nyt sä oot liian lähellä siellä niitä tapahtumia, kaikki ei me täältä voida hoitaa niitä. No, nyt me ollaan täällä. Seuraavaksi mennään päättämään sotaveteraaniliitto. Se tulee tiessä päähän 27. päivä ja me mennään sinne. Ja se on, mä oon päättänyt, että tulee mitä tahansa, Herra vielä tässä on minua vähän kouluttanut myöskin. Mä kaaduin tuossa viime lokakuussa ja nyt on sen jälkeen vähän kolottanut joka paikkaa. Niin kuin Vesa tuossa toi esille, että niitä kolotuksia riittää. Joo, ja nyt tuntuu sille, että välillä tässä on niin kuin haavalehti, että tuntuu sille tämä olo. Mutta kyllä minä jaksan tehdä ja tässä on, mä olen tuossa ollut Markun rukouspiirissä mukana. Kuinka pitkään mä oon jo ollut? 5 vuotta, 6 vuotta? Joo, viime keväänä sitten mä hellitin vähän otteita siinä ja paljon tapahtui ihmeellisiä asioita. Siellä oli tapahtui ja yksi suurimpia, mitä mun elämässäni koskaan tapahtunut, että kuollut herää. Ja mun täytyy kertoa vielä niistä, mulla on tämmöinen kuoroihminen ollut kanssa aina, että mä olin Pohjois-Amerikan Suomen kuoron kanssa, oltiin sitten, Mirja oli mukana, niin Suomi-reissulla lähdettiin Helsingistä menemään kohti Imatraa koskea, niin siellä oli, Utin kohdalla tuli puhelu, että voisitteko soittaa Tatu, Anoppi kuolee ihan kohta, ja rukoilla hänen puolestaan. Mä sanoin, rukoillaan. Ja sanoin, että sitten on vielä yksi Matti, joka on Laakson sairaalassa hänen koulukaverinsa. Hän on saanut massiivisen aivoinfarktin ja ei tiedä, että huomenna pitäisi ottaa letkut pois irti. Ja niin me rukoiltiin Merian kanssa. Bussi hiljeni. Me kaikki alkoi kuuntelemaan, mitä nyt tapahtuu. Ja me rukoiltiin. Ihan yksinkertainen rukous. No Tatu Anoppi heräsi siellä Nokian sairaalassa. Ja on tänä päivänä, siitä on 11 vuotta aikaa. On terveenä siellä. Ja, mutta Matti heräsi sitten siellä Laakson sairaalassa. Ja hän sai 8 vuotta lisäaikaa. Nyt hän on muuttanut kotia. Aivan normaalissa iässä jo. Ja tämmöisiä asioita tässä on, että tämä on enemmän todistus tämä minun puheenvuoroni kuin mikään. Ja tämmöisessä mä yritän, että kun kerran annat lupauksen Herralle, niin kyllä hän käyttää. Ja hän täyttää sinut voimalla, että sä pystyt sen tekemään. Koska hän tulee mukaan niihin rukouksiin. Joo, tässä on päivää mennyt niin paljon, että mä päätän tähän. Ja jos joku teistä sitten sairastaa, niin me voidaan vaikka rukoilla vielä tänään. Aamen.